I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. Tervetuloa uuden videopariin. Tänään on se päivä, kun viedään nää kyseiset kaksi autoa tonne Fitted-festeille Lahteen. Elikkä Inkan kanssa lähdetään viemään, Alex tulee tänne, otetaan meidän Velfairi ja mennään yhdessä sinne ja tullaan sitten Velfairilla takaspäin. Nää sitten haetaan sunnuntaina sieltä. Sai hierottua tästä Inkan Markista noin vanteet tohon kaarelle. Sinne tuli haavistuksen kapeampaa rengasta päälle, niin saatiin sitten vanteet tänne ulommas. Ne menee oikein nätisti tuossa kaaren linjassa. Sama homma täällä. Sinne tuli kapeampaa rengasta päälle ja manteen linja kaareen nähden oikein hyvä. Nyt näyttää hyvältä tää markki. Mä en tiedä, miksi mä en tossa aikaisemmin ollut jaksanut tota hifistellä niin sanotusti kohdalleen, mutta nyt on erittäin tyytyväinen, että se on niinku hoidettu ja että sitä lähti työstämään. Chaseri kimpussa tuli väännetty kans hieman, takarenkaat sinne vaihdoin, siellä on nyt pintaakin kunnolla renkaissa. Ja sitten kuskipenkki on ollut monta vuotta tossa liian edessä. Niin sanotusti maksimiasennossa kumminkin, mitä noilla kiskoilla saa, noin kiinteät kiskot. Mutta nyt mä tein sillä, että mä vein sitä vähän taaksepäin, tein sinne lisäreikää ja 5 senttiä sitten taempi toi ajoasento. Ja tuntuma nyt äkkiseltään, kun istui siinä, niin tuntui paljon paremmalta, ettei jää jalka niin koukkuu sitten. Väkärsin vähän japanilaiseen henkeen noita strobovaloja tähän autoon ja kyllä, kiinni 30V ja vääntää tämmöstä, mutta kuuluu mun mielestä asiaa, vilkastaa vähän läpi, minkälaista tuli. Eli asetuksia pystyy aika hyvin sitten muokkaamaan, eli vaihtamaan sitä rytmiä, millä tavalla se on. Mulla on nyt tuolla etusumareissa on tommoset takana kans. Mä en tiedä, kameran välityksellä se ei oikein näytä sitä niin hyvin, mitä mä aikaisemmin yritin puhelimella kuvata, niin mun mielestä se ei edes näy sillä kunnon. Mutta siis on kirkkaat ja kuuluu tähän tyyliin. Moni varmasti miettii, että miksi ihmeessä, mutta tätä se on. Voitte totta kai heittää tuonne kommenttikenttään vähän omaa mielipidettä, mutta semmoset nyt siinä on. Nää on ihan show-mielessä tähän laitettu, vähän niinku nuo alustavalot, mitä tosta autosta löytyy. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose, all the energy around me. A few moments later. Tuli vaihossa tämmönen Nissan Laureli 2-litrasella koneella automaattiaskilla. Tarkistetaan läpi, siistitään, putsataan. Otetaan video, otetaan kuvat, laitetaan nettiin 9 000. Ton voi tulla hakemaan. Välitysmyyntiin tuli tämmönen Subaru Legacy GT 2-litrainen turbokone manuaalina. Ja sitten Toyota Mark X. Tää on nahka sisustalla, aerosarjaa löytyy, 2 renkaat vanteet, 2,5 V6-tasella, erittäin tyylikäs kokonaisuus. Tätä kans valmistellaan sitten myyntiin. Aika maukkaita pelejä. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Fitterit aika lailla taputeltu ja tosiaan tuossa näitte pientä koostetta sieltä. Tosi paljon oli autoja ja tosi paljon oli autoja myös ulkomailta. Oli kiva nähdä niitäkin sitten ja erittäin onnistunut tapahtuma, vaikka eli olikin välillä sateinen, mutta siitä huolimatta paljon oli jengiä, paljon oli autoja. Oli hyvä meininki kyllä. Kiitos vielä järjestäjillä. Tää Liberty-valkki voisi olla mahdollisen rakentelun kohteena ja katsotaan saataisiko se sitten mahdollisesti ensi vuoteen semmoiseen kondikseen, että sitä veisikin sitten jonnekin esille. Ajattelin, että nyt voisi taas pientä treeniä tehdä. Tosiaan sain nämä dippitangot tähän maahan valettu. Siinä on nyt noin urtsipalat väliaikaisesti tossa. Ne mä otan tuosta pois, laitan sinne ihan uutta multaa ja nurmikkoa sitten kasvamaan, niin saadaan siihen nätti pinta. Mut joo, siinä on piibaarit valmiina ja näissä pääsee sitten tekemään freestyliä ja staattisia liikkeitä sun muuta. Nyt alkaa olla sitten näiltä osin mallillaan ja tossa toi poltanko. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit so sharp, so... Kyllä tossa aika äkkiä toi voima ja kunto loppuu kesken, pitää rupea sitä kehittelemään tossa pikkuhiljaa takaisin. Jatketaan siitä huolimatta. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up, got too little time. Päivän viimeiseksi suoritukseksi voisi kokeilla, että monta shrimp flippiä menee putkeen. Mä tosiaan nyt olin ennätyksen tehnyt, mä en ole aikaisemmin koskaan tehnyt enempää kuin 6. Niin 6 oli tehnyt tuossa muutama viikko takaperi. Yrittää nyt saada vaikka 7. Push forward through the tough times. Anything worth doing is a tough time. Cause I'ma live life for the fight, yeah I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'm a bit... Jäi muutama vajaaksi, mutta otetaan hetken huilia ja kokeillaan vielä kerran. Kyllä tässä sen verran pää menee pyörälleen ja voimat niin sanotusti jo käytetty, mutta yritetään vielä kerran.
good time and I'll soon be with it. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. Musta kaatila joutu. No hei, tällä kertaa mennyt, mutta ensi kerralla sitten menee muuten liian yrittämiseksi ja siitä ei tule oikeastaan mitään, että on hyvä lopettaa sitten ajoissa. Mutta pientä treeniä tuossa aina silloin kun kerkee ja siitä myötä sitten ehkä kehittyy. Ja mä sain nyt talliin vähän siistitty täältä, sain vähän tilaa roskiin vielä pois. Todennäköisesti nyt talvella sitten toi Fairlady Z otetaan tähän talliin ja katsotaan, jos sitä lähdetään ihan hissukseen sitten rakentelemaan ajan kanssa, ei pidä mitään kiirettä. Koittaa hakea kaikki pienet virheet sieltä pois, hakea vähän omanlaiseksi ja pitää sitä vanhaa ulkokuorta kumminkin siinä kaikki puoli mukana. Ei ole mihinkään sitä niin kuin hävittämässä siitä, että älkää pelätkö. Mutta katsotaan mitä sen kanssa sitten tehdään tässä mahdollisesti talven aikana. Mutta tällä kertaa tämä video oli aikalailla tässä. Mä kiitän erityisen paljon, kun katsoit videota tänne loppuunkin asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia. Kommenttikenttä, jos jää jotain mielen päälle. Ja kanava tiloskaan sitten vaihteeksi. Nää taas ensi videon parissa on tältä erää. Morjes!